Kisa on siis ruutukasi, jossa palkinnot löytyvät tästä hienosta laatikostosta. Ja kuten näkyy, vaikka kisan nimi on ruutukasi, meillä on laatikoita ainoastaan 5 kappaletta. Mutta siellä tietysti saattaa jossakin laatikossa olla useampikin palkinto. Ykköspalkinto, eli ykkösluukku ei edes mahdu luukkuun, eli se on pötköttää tässä pöydän päällä. Ja sitten muutoin etenemme näin kronologisessa järjestyksessä tänään, kyseisenä päivänä, kun tätä tehtiin. Laatikosta 3, luukusta 3 löytyi Jennille sateenvarjo. Onnittelut sinne Seinäjoelle. Jos haluat näin mahtaville palkinnoille, niin käy aamuradio.fi osoitteessa ja siellä kilpailut osiossa. Tee vielä Minna näin, niin kuin aina kaikissa ohjelmissa, tulee tätä laatikkoa näin. Sä oot aika hyvä tässä. Vähän oot hyvä.